Terve, Sosiko täällä. Ja tänään mä kerron siitä, että miksi mä tein tällaisen ostoksen. Elikkäs mulla on nyt tämmönen selfie-keppi ja tää on tosi hyvä, koska niinku täällä pystyy tekemään aika helposti tällaisia erilaisia videoita. Ja sit niinku tää aloitus näissä ei oo kauhean vaikea, kun mulla on tämmönen, painan tosta, niin sit se lähtee kuvaamaan. Niin sit ei aina tarvitse videoida alussa olla silleen tälleen, sit mä painan siitä noin. Niin ei. Ja niinku mietin, mä tarvitsen vaan jonkun mikrofoni ehkä tähän ja sitten tää on niinku siinä. Ja mä kuvaan tää ulkona sitä varten, että niinku mä näytän silleen, että niinku täällä voi tekee aika hyvin vlogeja, niin mä aion jatkossa tehdäkin enemmän niinku ulkoa sisältöä. Niin, tää on aivan fantastinen. Ja sitten on myös hyvä, kun tää toimii semmoisen standina, niin sitten silleenkin voi kuvaa näitä videoita. Sitten tällä pystyy kuvaamaan tälleen toisenkin päin tällä takakameralla, niin sekin on hyvä. Ja varsinkin kun on tää, niin kun takakameralla kuvaaminen, se ei ole ikinä kivaa, kun sun pitää itse käsin. Niin tää tekee oikeastaan tästä tosi kivan.